Jännittää. Hei! Mä päätin aloittaa tämmösen videopäiväkirjan. Mun elämä muuttuu aika paljon. Muun muassa mä muutan pois Lahdesta ja mulle tulee joulukuussa pieni vauva. Eli koiranpentu. Ja mä oon hakenut Seinäjoelta töitä, mutta niitä ei oo kuulunut. Joten mä ajattelin, että miten tää nyt on näin hankalaa. Joo, tosiaan mä muutan takas Seinäjoelle. Ja oon hakenut sieltä töitä, mutta mistään ei ole mitään kuulunut, koska nämä ajat on aika hankalia tällä hetkellä. Joten ajattelin sitten alkaa videokuvaamaan elämääni ja koiranpennun elämää. Koska miksei? Tää on tämmöstä. Ja koiranpennun tuloon on 10 päivää. Onko? 11 päivää tällä hetkellä. Joten mä ajattelin, että mä käyn läpi semmosia asioita, mitä mä olen jo hankkinut. Ja mitä ehkä olisi myöskin hyvä hankkia. Ja otan vinkkejä vastaan, koska tämä on minulle ihan uusi tilanne. Koiranpentu tulee olemaan musta. Se tulee olemaan tyttö. Ja rotunahan on Labradorin noutaja, joka on minulle entuudestaan tuttu. Joten erittäin vauhdikasta ja leikkisää ja eloisaa elämää on tulossa. Mutta aloitetaan tästä. Pieni panta, jonka itse asiassa tilasin Vintedistä, joka oli vähän liian pieni, joten epäilen, että tämä menee ensimmäisen viikon ja sitten tämä on pieni. Joten tilasin jo uuden pannan, samalla kun tilasin koiranruokaa. Ja ne on sitten itse asiassa tulossa nyt sitten uuteen osoitteeseen. Olin sen verran fiksu, että tilasin ne sinne. Ja siis koska asiathan ei yleensä minun tapauksessani mene niin kuin hyvin suoraan, vaan tässäkin tapauksessa kun mä muutan, niin mä muutan ensin mun porukoille itse asiassa, koska mun uusi kämppä valmistuu vasta vuodenvaihteessa. Joten tässä on vähän pientä säätämistä sitten näiden kanssa, mutta tämä on hyvin suunniteltu, joten puoliksi tehty. Sitten ajattelin, että koska on talvi ja kuljen hyvin paljon kävellen ja pyörällä, koska en omista autoa, niin tilasin tämmösen repun. Tämmönen hieno kuljetusreppu. Täällä oli kuule kaikki tämmöiset kiinnikkeet, että saa hyvin tonne rintapuolelle tai selkäpuolelle. Epäilen, että käytän rintapuolella enemmän, jos koira vain viihtyy täällä. Oli tämmöiset kaikki, että saa kiinni, ettei karkaa minnekään ja vähän kiristeltyä. Ja taskua on sivussa, että saa sinne sitten kakkapussia ja namia ja kaiken näköistä kivaa. Joten ei muuta kuin tämä kuulkaa laitetaan tähän näin ja sitten laitetaan se kiinni. Oho, tämähän on siis jo kiinni. Tänne näin. Tänne näin. Selkäpuolelle kiinni. Sitten me laitetaan reissun päälle. Toivon tosiaan, että se viihtyisi täällä. Hän on niin pieni, mutta voi olla, että aika nopeasti hän myös kasvaa täältä ulos. Mutta saa edes vähän tehdä reissua sitten, ettei pienet jalkaset kärsi liikaa. Sitten tämmöisen pienen pallukan. Tää tuoksuu vähän tämmöiseltä mintulta. Tämmönen oli jo. Leluja pitäisi vielä tilata tai ostaa, käydä kattelemassa, että mitä keksis. Sitten hihna meillä löytyy jo minun vanhempien kotoa, joten sitä en osta uutena tällä hetkellä ainakaan vielä. Ruokakupit tilasin kanssa. Sitä en tiedä, onko ne yhtään oikeata kokoa, tai voiko ne olla oikeata kokoa. Tai varmaan, niin kuin, ettei liian iso ole liian pienelle, tai ensin niin pienelle koiralle. Mutta katsotaan, että mitenkä ne, onko ne hyvät vai eikö ne ole. Mitäs vielä? Sitten tilasin väliaikaiseen osoitteeseen jo koiran pedin. Että se on siellä valmiina odottamassa, kun minä sinne muutan. Ja koira tulee perästä. Puruluita samassa myöskin. Sitten mulla on tekeleillä kudottu viltti, joka on aivan niin farssi. Mutta koska lähdin tekemään tätä, niin mä ajattelin, ja tästä tulee koiran viltti, niin tää saa näyttää just siltä kuin koiran vilttivoima. Voitte nähdä tästä.
Täällä on tämmönen iso. Tästä tuli hyvä. No sitten näistä pienistä neuleista tuli ihan liian pieniä. Ja sitten täällä on tämmöstä ja tämmöstä, mutta ei se varmaan lämpimyyteen vaikuta. Tästä tulee vielä hieno. Tää on siis keskeneräinen. Tää pitäisi jaksaa kutoa näitä lisää. Mutta ajan kanssa on tässä vielä päiviä aikaa, joten viltti odottaa valmiina. Sitten nimilaatta ei ole vielä tilattu, mutta koiran nimeä en tiedä vielä. Joten se tilataan tässä ajan kanssa, kun kerkiää. Pissa-alustat ostan sitten kohteessa, eli Seinäjoella. Sitten alkaisikin varmaan olla niin kuin pentua varten kaikki valmista. Mä olen haaveillut koirasta niin kauan kuin mä muistan. Ja yläasteella mulla siis sain koiran, mutta sitten kun mä oon lähtenyt opiskelemaan, niin mä jätin sen mun vanhemmille. Ja siellä sillä oli hyvä olla. Se sai olla maalla omakotitalossa ja nauttia elostaan siellä. Mutta hänestä aika jätti ja sydämessäni on ollut siitä lähtien iso puuttuva palanen. Ja nyt siihen on tulossa täytettä. Ja mä odotan, että meidän elämä tulee olemaan täynnä seikkailua, koska minä haluan seikkailla. Mä oon asunut aika monessa kaupungissa ja mä oon kokenut, että se on niin kuin mun juttu. Niin mä haluan myös jatkaa sitä. Tästä tuleekin jollain tavalla meidän tämmönen seikkailupäiväkirja. Ja mä toivon, että sä oot siellä mukana. Mä aion näyttää, mihinkä kaikkialle me päästään. Myöskin se, että koiran kanssa voi lähteä. Se ei ehkä ole mitään helpointa puuhaa, mutta koiran voi ottaa moneen paikkaan mukaan. Ja mä haluan näyttää, mitä ne paikat on. Tutustua samalla uusiin kaupunkeihin, uusiin kuntiin, uusiin paikkoihin. Ja niin. Tästä tulkoon meidän yhteinen reissu. Meidän yhteinen, miksi sitä sanotaan? Tästä tulkoon meidän yhteinen seikkailu. Kiitos kun jaksoit katsoa videon. Mä palailen ensi viikolla teidän vinkkien kanssa. Ja silloin koiraa ei vielä ole, mutta päivä lähenee koko ajan. Noniin, ciao ciao!